Hei, et nyt avata niitä kaappeja siellä. Tää on mun kaappi edelleen, et sä nyt tänne tuu. Me helvettiin siitä. Tää on mun kaappi, et itse toinen kaappi. Mutta älä avale niitä turhaa. Saatana. Et sä kyllä 8-vuotias kyllä oo, siis saatana. Älä, no joo, mä tiedän, joo. Tuu, on pokkaa avata jotain ovia. Mä näen sun kädet siitä saatana läpi. Et tuu tänne. Tää on mun kaappi. Tää on mun kaappi. Et tuu tänne. Mene nyt helvettiin. Mene sinne autotalliin. Mene sinne. Sit et tuu tänne. Paskaleja.